Oot kyllä yks kyrvän syylä.
terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ratsia oli tuolla jäällä. Olisiko satana raskas kaasu sillä hetkellä, jos se saa, niin se olisi kortti lähti. Mä olisin kyllä voinut.
Morrat! Sinähän tulit nopeaa!
vittujen vittu! Meidän likakaivo on ihan täynnä taas. Tules tyhjentämään se. Oi vittu! Thank you.
mittari tän!
Messin kyyti, kun nyt jalakoja siellä onko kolottelu. Okei, nää miettinyt mitään nää ruppet tekemään. Sinä tänne kylille ja tassu. Ei sitä sinne kaupunkiin kannata mennä. Siellä ei kuule mitään. Pömpötyksiä on vaan. Eikä siellä niitä töitäkö oo. Ja vaan sanoo, että sinne töitä. Vaan ei, aha, siellä haki jotakin niin paljon, että aha, sinne töitä saa. Minä sanon, että jää vaan tänne siellä eti morsia ehtinyt. Sitten voit muokin vähän aaltella välillä. Voi että, mitenköhän se Teemokin jaksaa tätä kaappaa pitkään aakin. Kyllä se on nykyään, kun tulee nuo megamarketit ja kaikki, niin hei, ne ihmiset viitti enää lähikaapassa käydä. Väki vanhenoo ja ei siellä lakkeen niin huono, että ei siellä vihti mennä. Ja iloisena sitä ei ole aina sillä aakin pitkä sitä kaappu. Onkohan sitten niitä, kun sillä on siinä se eikä pustella mittava viinapiru sille maasta. Ja se oli kova paikka. Ja sota ei sitä ukosta. Erika Anna. Kiitos, kiitos. Tuu sitten käymään taas.
vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Kaikki kotitalouden ruoka ja päivittäistavaran tarpeen teille tarjoaa Teemon kauppa Kaliviskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä kovasti että turvasti. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan tuiskulassa 15. heinäkuuta E-type DJ Bobo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Aliviskan oma poika Austi. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700-5234-523. Tuiskulassa nähdään. Jyrmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Juokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upouudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kankkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaa klinikalle Ouluun. Iloinen mieli ilokaasulla. Talouden ruoka ja päivittäistavaran tarpeen teille tarjoaa Teemon kauppa Kaliviskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Tarviiko sonnisi lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Arves Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liukas kädet ja raaka työ. Erkki Arves vaikeudet lyö. Vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Juokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upouudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kankkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaa klinikalle Ouluun. Iloinen mieli ilokaasulla. Ojutkangas. Mongolia seura juhlistaa mongolipäivää. Yhdistäkäämme kansamme suuresti jälleen. Kiitos. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Juokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun.
Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upouudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkoset. Säätänä. Mene säkin kotiis. Jumalauta! Mene säkin kotiis.